Eerika oli koko elämän todella kiltti, oikein suloinen lapsi. Ei oikeastaan ikinä elämässä ollut mitään isompaa murhetta hänen kanssaan. Oikein paljon ystäviä oli hänellä ja oikein semmoinen sosiaalinen, herttainen tyttö. Ja 20-vuotiaana sitten lokakuun 15. päivä me menin hänen tyköön laittaa ruokaa ja hoidettiin siinä kauneutta ja syötiin sitten siinä. Ja sitten hän lähti tonne baariin ystävän kanssa ja sinne hän sitten jäi. Suomessa nuorten päihdekuolemat on yleisempiä kuin muualla oikeastaan aika monen tekijän vuoksi. Yksi selkeä tämmöinen on se, että mikä on päihdepalveluiden saatavuus ja saavutettavuus, niin siinä on Suomessa kehitettävää. Suomessa on niin kuin aika tavallista, että tiettyihin päihdepalveluihin kestää aika pitkä aika, että ihminen pääsee. Meillä ei tällä hetkellä ole oikein kunnon esimerkiksi päihdevieroitusyksiköitä alaikäisille. Se on yksi tämmöinen haaste. Selviämisasemia sentään jonkun verran isommissa kaupungeissa on alaikäisille, mutta niidenkin saatavuus voisi olla parempaa. Ja sitten voisi sanoa, että kaikki muut tämmöiset päihdepalvelut, että niiden saatavuutta olisi kyllä mun nähdäkseni tärkeää saada lisää. Eli tällä hetkellä ylivoimaisesti eniten kuolemia tuottaa tosiaan opioidit, mitä siellä on, ja niissä on usein mukana monta eri ainetta. Niin tämä opioidikorvaushoitoon pääsy, sen saavutettavuuden laajentaminen merkittävästi ja ennen kaikkea siihen pääsy aikaisempaa varhemmin. Mun huumeiden käyttö alkoi 17-vuotiaana. Mulla oli tosi huono mielenterveys silloin. Mä olin silloin ammattiopistossa ja mulla jäi opinnot kesken sen mielenterveyden takia. Mä muutin silloin myös omilleni ja päädyin siitä sitten vähän huonoon kaveripiiriin, jossa ryhmäpainostuksella päädyin kokeilemaan huumausaineita. Mä aloitin huumeiden käytön siinä toivossa, että mä pääsisin elämään sillä pakoon. Toivoin, että siitä tulisi mulle parempi olo tai että se auttaisi mua jotenkin. Mutta sitten todellisuudessa näin jälkeenpäin ajateltuna, niin se ei ollut kauhean fiksua. Silloin 15.10.2021 heidän saamien tietojen mukaan joku on ostanut. Ja aamulla 10 aikaa Eerikassa ei ollut elonmerkkejä. Oli soitettu hälytyskeskukseen. Tapaturmainen myrkytyskuolema. Kerran kun oltiin otettu huumausaineita, meillä oli lääkkeitä ja kannabista sekaisin. Mä menin siitä niin sekaisin, että mä aloin rajusti oksentaa ja lopetin hengittämisen osittain. Mä saatoin olla 2 minuuttia hengittämättä. Mun kaveri joutui sinä yönä elvyttämään mua useamman kerran ja kääntää mut koko ajan uudelleen kyljelle, että mä tukehdun mun omaan oksennukseen. Se tilanne meni niin pahaksi, että mä aloin hokea, että mä kuolen, koska se olotila, mikä mulla oli, tuntui ihan siltä, että mä kuolen. Mun kaveri sanoi myöhemmin, että hän ei soita ambulanssia tollaiseen tilanteeseen, koska pelkää sitä, että sieltä tulee sitten seurauksia siitä meidän huumeiden käytöstä. Päihteisiin liittyy hyvin vahva stigma. Ja Suomessa ollaan hyvin vahvasti tällaisessa rankaisukeskeisessä mentaliteetissa. Ja sitten niinkin banaali asia kuin 112-soiton kynnyksen madaltaminen. Näillä päihteitä käyttävillä se kynnys on aivan valtaisa, koska se useimmiten tarkoittaa, että sieltä tulee ambulanssin kanssa poliisi paikalle ja ratsaa. Siellä on käyttörikokset kaikilla näillä lähellä olevilla ihmisillä ja tavallaan saattaa olla, että tulee muitakin tämmöisiä rikosseuraamuksia. Niin tavallaan tätä kautta esimerkiksi tämä keskustelu dekriminalisoinnista, niin sillä on kyllä ehdottomasti paikkansa. Paljon yksittäisiä toimenpiteitä tarvitaan ja yhdessä kaikilla on se sama nimittävä, että aikaisemmin ja enemmän hoitoa sekä mielenterveys- että päihdepuolelta. Olen saanut riittävästi tukea. Sosiaalipäivystys soitteli usein. Sitten
toi riisikeskus, sitten läheisten tuki, perheen tuki ja ystävien tuki. Kaikki yhdessä, se on niinku palapeli, kaikki on tärkeää. Erika ystäväkin, heille minä sain turvatalo ja he pääsivät kanssa terapiaan ja koulupsykologille. Ja niitä oli useita 7 Erika ystävää, jotka niinku tarvitsivat riisiapua. Mä lopulta lopetin huumeiden käytön traumaattisten kokemusten takia ja koska vierotusoireet niistä oli ihan kamalia. Mun rahatilanne oli myös niin huono, että mulla meinasi jäädä vuokra maksamatta. Mä en hakenut terveydenhuollosta apua, koska mä häpesin sitä, että mä käytin huumeita ja pelkäsin, että siitä tulee ongelmia. Silloin kun mä lopetin, niin mä jouduin opettelemaan sanomaan ei, koska mä olin vielä siinä kaveriporukassa, jotka painosti mua ottamaan lisää. Mä olin vaan päättänyt, että mä en enää ota.